Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet isisäitien palautuksista. Alholin leirillä olleita isis -terroristeja ja heidän lapsiaan on jälleen palautettu Suomeen. Tälläkin kertaa palautuslennon saavuttua asiasta nousi hyvin mustavalkoinen julkinen keskustelu. Ja se on jokseenkin ymmärrettävää, vaikka asia ei tietenkään ole kauhean yksinkertainen. Mä esitän nyt oman analyysini tilanteesta, jotta ISIS-terroristeihin ja heidän perheidensä palautuksiin liittyvä keskustelu saataisiin nyt kähtään edes hieman eteenpäin. Pohjimmiltaan alholpalautuksia koskevassa kiistelyssä kyse on moraalisesta pohdinnasta, johon ei ole yhtä oikeaa vastausta. Mä olen määritellyt kaksi tätä mun analyysiä ohjaavaa reunaehtoa, joista ensimmäistä määrittää oikeusvaltioperiaate ja toista ulkoministeriön julkisuuteen kertomat tiedot. Jos jompi kumpi niistä osoittautuu epätodeksi, niin sitten täytyy tehdä uusi pohdinta. Mutta kuitenkin, tässä analyysissä käytetyt reunaehdot ovat 1. Alholin leirillä olevat suomalaislapset eivät ole vastuussa vanhempiensa rikoksista. 2. Alholin leiriä hallinnoivan kurdihallinnon ehto lasten palauttamiselle oli, että myös äidit lähtevät mukaan takaisin Suomeen. No, mä itse pidin ideaalina sellaista ratkaisua, jossa lapset palaisivat Suomeen ja vanhempansa jäisivät tuomiolle Syyriaan. Idealiratkaisu ei kuitenkaan ollut mahdollinen, koska kurdihallinto haluaa hyvin ymmärrettävistä syistä eroon alueellaan olevista sotarikollisista. Jäljelle siis jäi kaksi mahdollista toimintalinjaa, jotka ovat. 1. Suomalaisten turvallisuutta varjellaan jättämällä täysi-ikäiset isisterroristit Alholin leirille oman onnensa nojaan. Sivullisiksi uhreiksi jäävät alaikäiset Suomen kansalaiset, joita ei voida pitää vastuullisina ISISin tekemisistä. 2. Alholin leirillä olevat alaikäiset suomalaiset tuodaan Suomeen heidän tai vanhempiensa Suomen sisäiselle turvallisuudelle aiheuttamasta uhasta huolimatta. Näiden kahden skenaarion lisäksi on syytä tunnistaa myös toissijaiset tekijät julkista keskustelua hallitsevien mielipiteiden taustalla. Kyse ei siis ole vain lasten pelastamisesta tai pelastamatta jättämisestä tai suomalaisten turvallisuuden parantamisesta tai heikentämisestä, vaan jokainen tällaista yksinkertaistusta esittävä jättää aika olennaisia tekijöitä analyysinsa ulkopuolelle. Ensinnäkin, Konsuliavun eväämistä vaativa todennäköisesti kokee isisterroristien auttamisen epäoikeudenmukaiseksi, sillä konsulikyydillä ei haeta ulkomailta sen enempää kuolemansairaita kuin kuoletakaan. Toisekseen Suomessa sosiaaliviranomaiset voi ottaa lapset huostaan esim. vanhempien alkoholiongelmien takia, mutta lapsensa isiskalifaattiin raiskattaviksi ja koulutukseen vieneet eivät näytä menettävän lastensa huoltajuutta. Kun suojelupoliisi on arvioinut ISISin alueelta palaavat turvallisuusuhaksi, niin moni varmasti kysyy, että voidaanko näitä ekstremistejä palkita lastensa ottamisesta juridisiksi ihmiskilviksi. Ja kuka haluaa mahdollisesti vuosia ihadismin aivopestyn nuoren lapsensa koululuokalle? Toisaalta konsuliapua puoltavat tahot varmasti näkee, ettei alaikäisiä voi jättää alholin leirin epäinhimillisiin oloihin vain vanhempiensa tekemien rikosten tai virheiden takia. Heidän mielestään palajien määrä on varsin pieni, eikä palajien deradikalisointi ole mahdotonta tai julkisen talouden kohtalon kysymys. Viranomaiset eivät myöskään voi oikeusvaltioperiaatetta rikkomatta poiketa laissa asetetuista velvoitteista vain ministerin, virkamiehen tai kansalaisen subjektiivisen näkemyksen perusteella. Mun mielestä kaikki nämä argumentit tulee ottaa julkisessa keskustelussa huomioon. Ja mä toivon jokaiselle tätä asiaa miettivälle malttia pohtia näitä nyansseja ja viisautta itselleen ymmärtää myös toisella tavalla ajattelevien näkemyksiä. On myös syytä muistaa, että epäoikeudenmukaiselta tuntuvan konsuliavun evääminen ei estä näitä Suomen kansalaisuuden omaavia isisterroristeja lapsineen tulemasta takaisin Suomeen. Ongelma todennäköisesti vaan siirtyy tuonnemmaksi sillä erotuksella, että tulijat on entistä radikaalimpia. Alhol palautuksiin liittyvät yksityiskohdat eivät siis ole yksilitteisiä, sen enempää oikeudellisesta, moraalisesta kuin eettisestäkään kannasta katsottuna. Eivät siitä huolimatta, että kalifaattia rakentamaan lähteneiden aikuisten toiminta on syytä pitää äärimmäisen tuomittavana. Kaikesta huolimatta Mä en itse voi pitää alaikäisiä vastuullisina vanhempiensa teoista. Enkä mä oo valmis uhraamaan tuota periaatetta edes näiden täysi-ikäisten ISIS-terroristien siis aavikolle jättämiseksi. Vaikka mä allekirjoitan kaikki palautuksiin liittyvät ongelmat, painaa mun kaltaisen individualistin vaassa enemmän alaikäisen ja oikeustoimikelvottoman Suomen kansalaisen oikeus saada valtiovallalta lakiin perustuvaa suojelua. Toki pitää muistaa, että tällaisen linjauksen pitää johdonmukaisesti koskea kaikkia ulkomailla hengenvaaraan joutuvia alaikäisiä. Mä myönnänkin auliisti, että mä tiedä, millaisen matopurkin tuo linjaus mahdollisesti avaa tulevaisuutta silmällä pitään, Ja mä otankin tähän ehdotukseen liittyvän rakentavan kritiikin oikein mielelläni vastaan. Jos ja kun ministeri sekä virkamiehet ovat toimineet lain puitteissa, niin mä jättäisin heidän syyttelyn toistaiseksi vähemmälle. Todellisia syyllisiä tilanteeseen on nämä isisin kalifaattia rakentamaan lähteneet aikuiset. He ovat tietoisesti osallistuneet terroristiseen toimintaan, jonka tarkoituksena on lopettaa länsimainen demokratia, oikeusvaltio ja itsenäinen Suomi sellaisena kuin me ne tunnetaan. Ainoallakaan kalifaattin matkanella aikuisella ei ole tekosyytä, jolla vapautua vastuustaan isisin julmien sotarikosten mahdollistajana. ISISin terroristit on räjäyttäneet vauvoja, heittäneet homoja talojen katolta kuolemaansa, polttaneet sotavankeja elävältä, katkoneet kauloja, aivopesset lapsista murhaajia ja tehneet paljon muutakin sellaista, mitä kukaan normaali ihminen ei edes halua tietää. Tämän jokainen kalifaattia rakentamaan lähtenyt ties jo kauan ennen lähtöä. Niinpä mun mielestä elinkautinen vankeus on kevyin rangaistus, mikä tällaisen terroristijärjestön toimintaan osallistumisesta tulee langettaa. Harmillisesti Suomen lainsäädäntö ei ole terrorismirikosten suhteen ajan tasalla, vaikka sen korjaamiseksi on ollut vuosikausia aikaa. Koska tästä vastuussa ovat kaikki viime vuosina hallituksessa olleet puolueet, ei myöskään puoluepoliittinen sormella osoittelu liene erityisen hedelmällistä, Onkin parempi keskittyä korjaamaan lainsäädäntöä niin, että se jatkossa palvelee paremmin suomalaisten oikeudenmukaisuuskäsitystä. Rikoslaista löytyy pykälät terroristisiin rikoksiin ja niiden valmistelun osallistumisesta, mutta näiden pykälien soveltuvuus alhollista palaavien naisten tuomitsemiseen on kysymysmerkki. Sama koskee maanpetosta tai valtiopetosta, joiden tunnusmerkit eivät nykyisen lainsäädännön puitteissa välttämättä täyty ilman hyvin luovaa laintulkintaa. Pahimmillaan saattaa käydäkin niin, ettei Suomen palavia ISIS-terroristeja saada tuomittua, ellei heidän voida osoittaa henkilökohtaisesti tehneen rikoksia. Vaikka on todennäköistä, että isis ovat pitäneet orjia ja osallistuneet muihinkin ihmisoikeusrikkomuksiin, niin asioiden toteen näyttäminen saattaa olla mahdotonta. Näistä syistä johtuen on selvää, että meidän lainsäädäntöä tulee korjata. Mä jätän lain muotoilun toki lainoppineiden tehtäväksi, mutta mie mun mielestä maanpetoksen tunnusmerkkeihin tulee lisätä terroristiorganisaatiossa vapaaehtoisesti toimiminen. Lakia uudistaessa tulee myös pohtia mahdollisuus perua kansalaisuus esimerkiksi ei-syntyperäisiltä suomalaisilta, täsmentää karkotuskäytäntöjä, lastensuojelun perusteita sekä muita asiaan liittyviä yksityiskohtia. Vaikka onkin raivostuttava ajatus, ettei kalifaatista palaavia naisia saataisiin tuomittua, niin olisi silti vakava virhe tinkiä meidän oikeusvaltioperiaatteesta terroristien takia. Jos me ollaan valmiita ohittamaan lait kollektiivisen turvallisuuden tunteen nimissä, niin meistä kansalaisista tulee vaan pelinappuloita pelissä, jota ei ohjaa oikeusvaltioperiaate, vaan lynkkausjoukkojen kilpahuuto. Sellainen menettely kuuluu kalifaattiin, ei Suomeen. Niinpä keskinäisen riitelyn sijaan on tärkeämpää keskittyä uudestaan Suomen lainsäädäntöä niin, että jatkossa terroristijärjestöjen toimintaan kotimaassa tai ulkomailla osallistuneet aikuiset saadaan tuomiolle vaan sillä tavalla terroristijärjestöjen uhrit voi saada oikeutta, terroristit saada tuomionsa ja Suomi pysyä vapaana länsimaisena demokratiana sekä oikeusvaltiona. Jos tämä video resonoi hyvässä tai pahassa, niin muistatan painaa peukkua ylös tai alas. Alle jätettyihin kommentteihin mä vastaan mielellään ja mä toivon, että nää harkitte tämän kanavan tilaamista sekä tämän videosisällön kavereille jakamista. Se auttaa mua kovasti tekemään lisää tätä kontenttia teidän katsottavaksi. Mulla ei tällä kertaa tämän enempää, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.